Mitäs luulet nyt? Spekuloipa vähän, Janne. Pärjääkö Topi tänään noille koville, muille koville haastajille? Jos tällä ennakkoon pitäisi sanoa, niin Mustafa Muusella on takana viime viikon lopulta SM-viesteistä 1500 ja 1600 metriä, ja sitä edestä viikon lopulta 5 ja 10. Niin hän on varmaan näistä se väsyneen kaveri tällä hetkellä, ja sanotaanko, että pari kertaa piti sanoa, että tuo, nyt on vielä kerran paikka laittaa. Kyllä, syyskisoja. Tosiaan, niin paikka laittaa vielä kaikki pelin, ja ei mielenkiintoinen nähdä, että miten herrat lähtevät tässä, mutta kyllä ennakko voisi olla, että Emil Helander laittaa kyllä Topin tässä tiukoille. Ja hei, Joonas Rinne. Joonas ei lähde kärkiporukan mukaan. Ei lähde. Aha, tämä oli yllättävä. Ja Vilma Murto oli lähettäjänä tässä lähdössä. Mitä muu se katselee siinä hieman? No, katsotaan. 34 sekuntiin. Niin. Mennään reilusti alle 3 minuutin tonnin vauhtia, ja eli lähdetty semmoista 4200 metrin Cooperin vauhtia. Kyllä, lähes tulkoon. Täällä on kannustajat tullut sitten tuohon myöskin juoksu suoralle fanittamaan ja kannustamaan. Siellä ilmeisesti aaltoja tehdään tässä loppusuoralla nyt kärkiporukalle. Kyllä, Raitanen vetää omaa nimikko Cooperiaan, ja Kauko Kiidon Kake juoksee siinä viheriön puolella sitten meidän kisamaskotti. Katoppa siitä, Janne, sitten aikaa. Nyt on lähdetty ihan tosissaan. Ensimmäinen kerros 69 sekuntia, ja se on sitä 4200 metrin vauhtia. Melkoista kyytiä. Manninen painelee tässä 3600 vauhtia. Niin oliko näin, että... Jaha, ja muu se iskee. Kato. Jaahas. Ja Mannisella taisi olla, oliko tässä erässä vielä valmennettava, jonka jänikseksi hän lähti. Saattoi jopa olla. Ja Rinne vetää tässä kakkosporukkaa, mutta nyt oli mielenkiintoinen toi muuse isku, että oliko siinä kyse tosi iskusta vai kävikö vaan kokeilemassa keulassa? Ei vedä enää. Aha. Raitanen vetää. Eli tää se oli vaan sellainen... Se oli vaan kokeilu, että siinä käytiin vähän näyttämässä, että täällä on varaa. Ja meillähän toi kuvaus kärry, niin sinähän ei riitä vauhtikaan enää riittävästi tälle kärkikolmikolle. Nyt on tullut limitit sitäkin kautta vastaan. Rinne vetää tuota seuraavaa letkaa. Eli kehitys ensi vuodelle, niin pitää vähän vauhdikkaampi kuvausauto homma. Ja 2.19, 70 sekunnin kierros. Edelleen mennään 4200 metrin vauhtia. Ja Rinne on 4 tonnin. Vähän yli 4 tonnin vauhdissa. Ja siinä on Arttu Syrjäläinen ja Arttu Vattulainen, meidän arvokisan maraton edustaja. Arttu on nyt oma uransa lopettanut, mutta jatkaa valmennustöitä ja tekee yhdessä meidän pääkumppaneista täällä Vaaralla markkinointijohtajana työtä. Ja näyttää, että askel vielä toimii, ja on kovassa vauhdissa, 4 tonnin vauhdissa. Ja Onni Tuominen oli tosiaan yli 3600 vauhdissa. Joo. 13-vuotias nuori mies. Onni pelaa jalkapalloa HJK:ssa ja Helsingin kisaveikossa harrastaa yleisurheilua kestävyysjuoksun päälajina ja pystyy juoksemaan 800 metristä aina tuonne 5000. Nuorena miehenä jo erittäin kovia tuloksia. Tuolla vauhdilla kyllä jalkapallossakin keskikentällä jaksaa juosta. Nyt on muuten Helanderin isku. Helander Muuse ja Raitanen on vaikeuksissa. Kyllä. 3-2-5. Ja joo, vauhti säilyy. Sitten Vattulainen noussut rinteen ohi. Ja mennään 4 tonnin vauhtia tosiaan tässä Vattulaisen rinteen letkassa. Emil iskee kyllä nyt todella kovaa, että... Näistä oli ennakkoasetelmista havaituissa se, että Emil oli todella päättäväinen siitä, että haluaa tänään juosta kovaa. Ja Mustafa oli se, jolla oli eniten painoi jäsenissä. Ja Topi kohdalla on kyllä se, että Ruotsin ottelussa hän on ottanut kaiken irti ja näyttää, että tänään ei ole kyllä ihan paras päivä. Ja sanoin tuossa lähtölistalla, että Sasu Halme on poissa, mutta mielestäni oli tuossa kyllä letkassa mukana. Eli ehti sitten kuitenkin lähtöön mukaan.
pelaamaan maalisuoraa ja sitten väliaikaa. Ai jee, nyt on kiristi, nyt on muuten nyt vauhtia. Nyt Emil laittaa kovaa vauhtia, 4.30 oli väliaika ja siinä tultiin 65 sekunnin kierrosaikalta. Joo. Helanderilla on tänään ilmeisesti tavoitteet korkealla. Hyvin muu se kuitenkin vastaa vielä. Emil haluaa ottaa Suomen kovimman Cooperimanian tittelin. Mutta ei anna kyllä muu se yhtään periksi, että siinä on nuoret miehet aikovat tänään harjoituskaverian Topi Raitasta uunottaa ja näyttää, että täältä pesee Cooperissa kovimmat tulokset. Ja tässä tätä letkaa, missä nuori Onni Tuominen. Ja siinä 160 numerolla takana Sasu Halme sitten Onnin takana. Eli samassa letkassa noin 5.20 oli väliaika. Eli siinähän mennään edelleen 3600. Sasu Halme siis ex-maastopyöräilijä lopetti muutaman vuosi sitten. Häneltä löytyi muun muassa wattpaikilla ihan järkyttäviä tuloksia. Wattia per kilo oli aikanaan, eli hapenotto käytännössä. Todella raju Sasu Halmella. Ja kärki tuli 2000 metrin kohdalle ajassa 5.40. No niin, 11.20 olisi sitten 4 tonnia ja siitä jäisi vielä... Joo. 40 sekuntia päälle rutistettavaksi, että semmoinen 4250 metrin vauhdissa riippuen. Ja vähän siltä näyttää, että Emil oli keulassa, niin vedettiin kovaa kierros. Mustafa meni vähäksi aikaa keulaan, hän jarrutteli vauhtia. Että pelihenki alkaa olla selvää, että Helander tässä haluaa, hän haluaa tässä kovaan tuloksen ja muu se taistelee voitosta. Kyllä. Emil on keulassa ja näyttäisi siltä, että kierros menee noin 68 sekuntia. Eli Emil hiukan taas kiristi vauhtia. Ja Raitanen edelleen aika lähellä. Ei se ole kuin noin 30 metriä perässä kärki kaksi. Ja Rinne tulee tähän 7.13. 4 tonnin. Se on tasan 4000 niin metrin vauhtia. Ja Arttu Syrjäläinen. Ja siinä on kuvissa Topi Raitanen. Ja Vattulainen oli jäänyt rinteestä parisenkymmentä metriä. Muuse edelleen Helanderin perässä tämä kärkikaksikko. Nyt tullaan jo sitten kierroksen Groveen. 7.57. 7.57. Taas tuli 68 sekunnin kierros. Ja näitä jos Emil pystyy pitämään, niin hän kyllä laittaa tässä Muusen ahtaalle. Emilin taktiikka on kyllä selvää, että hän aikoo kypsyttää tänään vauhdilla Mustafa Muuse. Sitten täällä näkyy tätä. Ja Onni juoksee siellä neljäntenä näistä juoksijoista. HKV:n mustavalkoissa paidassa takasuoraan. Juuri nyt tällä hetkellä Emil Helander ja Mustafa Muuse koittavat kierroksella. Eli jos kärkikaksikko menee siellä 4250 metrin vauhdissa, niin kyllä on Onnikin hyvässä vauhdissa, kun 3 minuuttia enää reilu jäljellä. Kyllä. Arttu Syrjäläinen meni siinä meidän ohitsemme tuosta. Topi Raitasta näytetään ja Raitasella on tuollainen pieni hymynkare kasvoilla. Se hymy oli erilainen tuolla Ruotsi-Suomi maaottelussa, kun nähtiin se 8.19 este tulos. Ja taas on Mustafa Muuse keulassa, vauhti hidastuu. Mennään edelleen samalla taktiikalla.
näistä edellisten kamppailujen jäljiltä tiedetään, että Mustafa Muse on ollut kirikamppailussa Emiliä edellä. Ja taas Emili näkökulmasta, niin hän varmasti haluaa tässä pidemmän kirin vetää ja vetää sen kovaa. Mutta ei kannattaisi ihan liikaa jäädä katselemaan, ettei sieltä vaan Raitanen vielä nappaa kaksikkoa kiinni. Kyllä. Ja Rinne on tasan tarkalleen 4 000 vauhdissa, tuli äskettäin tuosta tästä maalin ohi. Eli Rinne nakuttelee ihan sekunnin tarkkuudella 4 000 vauhtia. Yksin on juossut jo jonkin aikaa. Chazu Halme siinä näkyy. Hän on noin 3 500 vauhdissa. Nähdäkseni. Ja nyt kun lähdetään viimeiselle 2 minuutille ja kärkikaksikko on yhdessä, niin nyt tullaan siihen alun mielenkiintoiseen kysymykseen siitä, että missä on maali. Kyllä. Eli nyt juostaan sekunnilta ja maalikohtaa ei ole tiedossa. Ja todennäköistä, että tässä kappalaa viimeiselle sekunnille aika tiivistä. Ja nyt lähtee Emili viimeinen veto. Hän haluaa kärkeen ja se tiedät, että hän haluaa vetää pitkän veto. 10-20. Oli hidas kierros alla, Mustafa jarrutteli sitä ja nyt luulee tähän viimeisen 1,5 minuuttia. Nyt lyödään kaasupohjaa ja katsotaan, että pysyykö Muuse perässä. Emil vilkaisee olkansa yli ja siellä se Mustafa Muuse edelleen tulee tiukasti kantapäin. Ja Rinne tässä taustalla edelleen nakuttelee tuota 4 000 vauhtia. Tämä on Joonakselle erittäin hyvä kestävyystesti. Hän on selkeästi enemmän 800-1500 metrin juoksia kuin 1500-5000 metrin juoksia. 4 000 on Joonakselle ihan hyvä. Ja hänen kyllä pitää myöskin sitä kestävyysominaisuutta kehittää vielä siihen viimeisiin sekunteihin 1500 metriä. Vattulainen oli 3900 vauhdissa ja sitten sitä kirjaa. 45 sekkaa vielä jäljellä. Muuse haluaa keulaa. Helander ei anna yhtään periksi. Mitäs se Muuse vielä vilkuilee? Kelloa siinä. Niin. Ja nyt lähdetään. Siitä 35 sekuntia jäljellä ja ottaako Muuse tässä nyt sitten tuon voiton? Kyllä Helander pystyy vielä vastaamaan. Ja 4000 metriä on jo ylitetty. Suoralle menee, yli suora päästään. Siitä mennään 4100 metriin. Ja nyt Helander yrittää. Vielä iskee Helander, menee väkisin ohi. Ja siihen katkeaa Muuse selkäranka. Kyllä. 8. Viimeiset sekunnit, 4200. Nyt kato ero räjähti. Mennään karteeseen. Noin 4000. Nyt Emil rullaili sinne parikymmentä metriä pitkäksi. Katsotaan, palautetaanko Emil siihen. Mutta viralliseen töräytykseen näytti siltä, että se oli ollut noin 4230 metriä. Kyllä. Suurin piirtein. Ja näin ollen, Emil Helander kruunataan Suomen kovimmaksi Cooper-juoksijaksi. Kyllä. Pidemmittä puheita, tervetuloa studioon. Kiitos, kiitos. Kiva olla tämmönen hiki, jääkiekkomainen hiki haastattelu. Onnittelut suorituksesta. Kerro yleisesti, että millä ennakkotunnelmilla lähditte tuohon kisaan? No ehkä Janne pitäisi kertoa siitä enemmän, että kyllä se oli, kyllä miehet teki kovaa työtä, että sai mut tänään tänne. Että kyllä nyt on ollut vähän väsymystä ilmassa, mutta hyvän asian puolesta me tänään juostiin. Ja se totta kai saa aina nuoren miehenkin liikuttumaan. Ja mä vaan katoin sitä, että missä tulee topi. Ja musta tuntuu, että meillä on tänään kaksinkeskeinen taistelu. Ja Emil nyt on, Emil on Emil, että se on kovassa kunnossa. Ja näin, että oli ihan kivaa, yllättävän kivaa. Että tää oli tämmönen hyvän mielen tapahtuma ja siinä se onnistui tosi hyvin. Ja toivottavasti saadaan tälle jatkoakin tulevaisuudessa. Mä kuulin sivukormalla, että sulla alkaa tänään loma. Joo. Joo, sitä on odotettu ja sitä on anottu, mutta esimies ei ole antanut sitä. Joo, enkä viittynyt saikuttaakaan. Joo, nyt alkoi loma ja tätä on kyllä odotettu. Että kyllä viime syksystä saakka on painettu kovaa duunia. Mä katson, että melkein joka kuukausi mä oon kisannut ihan viime syksystä saakka. Niin se ottaa yllättävän koville, että nyt tuntuu siltä, että on väsynyt. Mutta kai se hyvä niin semmoinen niin peruskunto näköjään on. Joo. Miten kuinka kauan sun loma kestää? No, siitä varmaan päättää. No huomisen saat sitten. Ukomaho päättää, mutta nyt vähän hengähdetään. Vähän, ihan vähän sen, mutta... Tätä kevyttä juoksua voi aina tehdä. Niin. Joo. Vähän kilpailut vähäksi aikaa. Joo. Nyt mikki voi päälle. No, miten sä yleisesti, miten innostetaan ihmisiä juokseen? No mun mielestä... Terveys ja hyvinvointi on yksi tärkeimpiä asioita, mitä meillä ihmisillä on. Sitä ei voi rahalla ostaa, vaan sitä voi vaan itselleen tehdä. Niin jokaisen pitäisi mun mielestä innostua siitä, että urheilee ja
nimenomaan juoksee. Onhan tää juoksu kiva, ja mun mielestä niinku tää on ihanaa, että me ollaan täällä rikkomassa. Tää on kiva, että me ollaan täällä rikkomassa tätä stigmaa siitä, että Cooper on ihan perseestä. Joo. Hei, mennyt ihan se meidän suunnitelman putkeen, Topi. Mä annan Janne mun luurit Topille, niin saatte 300 vielä jauhaa. No niin. Huhhuh. Oli kyllä raju setti, ettei siinä... Onneksi siellä on rahat pelissä, mutta kunnia meni. No Topi, missä vaiheessa alkoi tuossa puolivälin jälkeen alkoi näyttää siltä, että tänään selkä nousee pystyyn? Ei ihan ekasta metristä alkaen. Tiesin, että nyt ei ota kroppa kyllä tänään happoa vastaan. Että se oli tuskien taivaalla, juostiin se, mitä jalosta tänään lähti. Ja yritin nauttia tapahtumasta, mutta sanotaan, että kun hapot on korvissa, niin se on vähän väkisin vääntämistä. Et ei mä voinut kuin ilolla seurata näiden kahden hurjan taistoa. Mä mietin pari kertaa tuossa kisan aikana, että hei vitsi, pitäisikö vaan pysäyttää hetkeksi ja mennä etsiä Topiin. No aika kauas on sit jäänyt jäädä. Mut ei sitten, mutta joo, kyllä tässä porukasta, tästä kolmikosta tänään oli yksi hurja. Niin oli. Ei me on kone, me ollaan vähän sellaisia tissipoikia sinun kanssa, niin ei se... Ei se, emme on kunnossa, oli sitten syyskuun vai toukokuun vai tammikuun, niin ei se auta. Niin, ei mitäs toi tuuli tänään tuntuu. Tässä on, studio on tullut aika navakkaa tuulta, mutta miltä se tuntui tuossa juoksua. No sitten kun tippuin letkasta, siltä, niin ei se oli vastuuta koko matka. Pitää kysyä siltä mieltä, ketä veti tänään. Ne. En tiedä minä. En paljon vetänyt, mutta... Otetaan kohta Emi Luureihin, eli Emi Handereja. Mutta Mustafa, sulla näyttelee vähän taktikkana tänään se, että kun menit keulaan, niin mieluummin... Hiljaiset vauhtia, kun lisäsit sitä. Mm. Oliko se ihan tietoista? Että no totta kai se oli tiekko. Sitten Emil vaan sanoi mulle kisakena, että menen nyt, mutta mä sanoin, kun ei jaksa. Niin. Ei jaksa. Kaikki mutta... on annettu. Joo, en tiedä. Ei emirityksellä mennyt tänään varmaan läpi se, että miehet on väsyneitä. Ei mennyt, mutta kyllä tässä vaan huomaa sen, että kyllä juoksu on semmoinen taloudellisuusherkkyyslaji. Et sitten kun on 1,5 viikkoa vähän lomalla ja tekee muita asioita myös siinä niinku reenaamisen ohessa, niin ei se... Yllättäen se herkkyys katoaa, niin ei toi juoksu sitten tunnu niin hyvälle ja kivalle enää. Ei vaan jaksa, niin se on... Välillä se totuus sattuu ja niin. Tänään sattuu. Kyllä. No Topi, näin nyt ensimmäinen Stadion Cooper alkaa olemaan. Juoksujen osalta taputeltu, jälkipuheet käydään vielä, niin mikä on nyt mietteet tapahtumasta ja siitä, että kirjanpidot käydään vähän myöhemmin ja katsotaan, että kuinka paljon saatiin rahasta, on kerättyä rahaa. Ihan mukava summa ennakkotietojen mukaan, niin minkälainen fiilis jäi? No erittäin hyvä fiilis, että se heti tuosta päivän alusta, kun saatiin koululaisia paikalle ja oikeasti sitä nuorta porukkaa liikutettua ja kaikki oli hyvällä asenteella ja vielä kun juttelin tuossa sitten heidän viestikumperin jälkeen, niin kaikki oli oikein innoissaan ja tyytyväisiä siihen tapahtumaan ja olivat niin kuin halusivat olla mukana ja ensi vuonna uudestaan, niin se on se tärkein viesti tästä tapahtumasta, että me saadaan liikutettua kansalaisia eri-ikäisiä ja eritasoisia ja nimenomaan herätettyä sitä nimenomaan myös vähän negatiivisen Cooper-stigman sitä leimaa pois, että saadaan tämmöinen jonkinnäköinen kuntotestaus hyvällä tavalla tuotua takaisin ja ihmiset mittaamaan, että mihin se metrilukema sitten päättyy ja haluavat sitten toivottavasti petrata siitä seuraavana vuotena. Hyvä. Kiitoksia pojat. Vaihdetaan luureja ja otetaan vielä kiitos illan ja Suomen kovin Cooperin juoksija Emi Helander studio. Onneksi olkoon. Emil Helander, onnittelut. Kiitos paljon. Sut tituleerattiin tässä jo Suomen kovimmaksi Cooper-mieheksi 2024. Miltä se tuntuu? No onhan se hieno titteli, että vaikka armeijassa oli se ennätys, mutta nyt vasta sitten todellisuudessa mitattiin, että mihin musta on. No musta vaan tuossa käski kysyä, että kun me kysyttiin, tai Janne kysyi, että tuuliko, niin kysykää vetomieltä. No tuuliko, sä vedit. Kyllä siinä tuuli, että täytyy sanoa, että kyllä tuossa on vielä metreissä pidennettävää tuleville vuosille, että ei se ollut helppoa tänään tuohon vastatuuleen, mutta mut yritti sitten vaan puskea sen läpi. Millaisella valmistautumisella sä tulit tänne Cooperiin? Mä vedin valmistautumiseksi 2 viestiosuutta viikonloppuna, että tää oli nyt 3. startti tähän 4 päivää, että varmaan ihan toimiva valmistautuminen, niin kuin tänään tuli voittaa. Kyllä. Mustafa tuossa kyseli loman perään, niin onko sulla sama loma-anomus tulossa? Täytyy katsoa, mä yritän laittaa samanlaisen loma-anomuksen kuin Musse, niin katsotaan meneekö sitten läpi. Mutta niinhän ne puolustusvoimissakin, niin kaverita katsottiin, että mitä niillä on. Niin kyllä. Löytyykö sulta jo selkeä aikatavoite, tulostavoite sitten ensi kaudelle? Ootko ehtinyt sellaisia vielä spekuleerata? Ihan noilla niinku ratamatkoilla niin. Vai? No joo, kyllähän sitä niinku ajatusta olisi, että esteessä lähettäisiin petraamaan selkeästi, että siellä on MM-kisat loppuvuodesta, että,
että niitä kohti esteissä, että ja totta kai noita muitakin ennätyksiä, että toi vitonen on tärkeä ja vitonen on myös tärkeä, että en nyt lähde mitään tarkkoja sekuntilukemia, mutta totta kai sinne niin kuin MM-kisoihinkin niin selkeästi 8,5 alle esteessä pitää juosta, jos sinne haluaa. Se on jo aika muista vauhtia. Miten minkälaisen kouluarvosanan annat tälle koko kaudelle sun kisakaudelle? No mun alkukausi oli haastava, että keväällä oli sairasteluja ja allergiaa, että se ei mennyt putkeen, mutta elokuussa pääsi ennätyskuntoon ja 3000 metrillä tuli 2 kertaa ennätys, että se antaa uskoa sitten, että kun kaikki palas loksahtaa kohilleen, niin tulostakin sitten tulee myöhemmin. Joo. Mitä sitten? Sä oot hallitseva Cooper-mestari nyt täällä Suomessa, niin jos ja kun haaste tulee ja niin ensi vuodelle, niin otatko haasteen vastaan? On totta kai mukana, että kyllä se reiluun peliin kuuluu, että annetaan pojille revanssi ensi vuonna, että silloin täytyy olla vielä... Mahdollisuusrevanssi. Niin. Kyllä, just näin. Just näin. Että totta kai on mukana. Noniin, oli kiva saada sut tänään ja onnittelut mestarille, niin ei muuta kuin sitten kohti loma-anomuksia. Nyt voi vuoden kuittailla jälkeen. Kyllä. Kiitos. Eiköhän me laiteta pakettiin tämä päivä ja tosiaan hieno Cooper-päivä täällä Olympiastadionilla. Miltäs nyt tuntuu? Perinne saatu alkuun. Eikö se kuulla sanotamme, että väsynyt, mutta onnellinen. Oli hieno päivä ja tapahtuma onnistui niin kuin haluttiin. Ja toivottavasti on myös kotikatsomoihin viihdettä.